Allez, son sixième essai. Ouais. Ça rythme. Oh, ça remonte en haut là. Ah, ouais. Ah, là, ouais. Là, il est... So, we're talking about a 5-second deficit. That's all. Going into that last discipline. So, this decathlon still alive. And this long jump final is very much alive. We're only in the first round. This is Echevarría, Juan Miguel Echevarría. Il campione mondiale in carica a coperta di Echevarría. Gran balzo! Ancora dalle parti dell'8.44. Che gara splendida! Si è acceso nel film. 46, 44, 42. Non poco, vaan kyllä itse luottamusta, niin jos hän mietitään sitä, että jonkun kasvoilla on väsymystä ollut, niin tämän nuorukaisen osalta sitä ei ole ollut. Ja jälleen tulee pitkä. Juan Miguel Echevarría, der Weltrekordanwärter im vierten Versuch, 8,68 m. Es ist ein neuer Meeting-Rekord. Juan Miguel Echevarría, 8,50, jonka hän latasi edellellä kierroksella. Ja nyt sitten viimeinen hyppy tältä 19-vuotiaalta kuubalaiselta. Ja katsotaan loisto-oloissa, minne menee. Ja menee pitkälle! Nyt jos valkoinen lippu nousee, niin nyt tulee kyllä pitkä laaki. Nyt tulee sellainen laaki kyllä, että tulee hirmuinen tulos. Menee päälle 8,70, menee päälle senkin. Nyt tulee Tukholman stadionilla kyllä niin kova veto kerta kaikkiaan. 8,83. Siis käsittämättömän upea, siis huikea korkea. Ja nyt tuo lankulle tulo, niin siinä oli kyllä niin loistavaa asennot. Juoksu kiihtyi totaalisesti loppuun asti. 8,80.